What up kaikille, se on Mauno ja tervetuloa uuden videon pariin. Tän videon aiheena on maailman tyhmimmät vankikarkurit. Mutta ennen kuin lähdetään tsekkaa, niin meillä on täällä meidän tilaajien telkkari tai seinä tai mitä vaan. Jos haluat päästä sille, niin tilaa tää kanava, paina tykkäystä ja kommentoi alas tilattu, niin sulla on chanssi päästä meidän tilaajien telkkariin. Ensimmäisenä täällä on Joni Miettinen ja mä en usko, että sulla on ikää olla YouTubessa. Mutta ihan sama. Sitten meillä on Keränen Elias. Ja mä en edes tiedä mitä mä sanon tosta. Mut shoutout. Ja viimeisenä meillä on Matu Games. Ja toi profiilikuva on ihan sairaan hieno. Mä haluan, että Matu tekee mulle samanlaisen. Mut hei, joo, tosiaan lähdetään tsekkaa, kun vankikarkurit koittaa päästä karkuun, mut sinne ei pääsekään, koska miksei. Hide the second, guilty of methamphetamine possession. With the arraignment now over, he's being taken back to jail. Okay. Or is he? See ya. Nähdään. GTA kytti. Siis kunnon GTA kytti, ei näy mitään. Jotain away from security and re-entered the courtroom. Come on, juokse. He strips off his prison issue shirt and uses it to hide his handcuffs. Level 100 move. Tää oli level 100 movie rehellisesti. Mä olisin ehkä peittänyt mun naamaa jotenkin, ennen kuin mä astun sen huoneen kanssa. Mä kengät on loukeavalla jo. Quickly makes his way to the lobby until he exits. Toi äijä pakeni oikeudenkäynnin jälkeen jossain 25 sekunnissa tuolta oikeustalolta ulos etuovesta ilman, että kukaan pysäytti sitä. Ilman, että kukaan tuli ja tälleen, joo äijä, mitä sä teet? Äijä, miksi sä yksit täällä käsiraudat kädessä ja vankilavaatteet päällä joo, karkuun? Ja... Että vähän epäilyttävää, mutta kaikki oli vaan silleen, että fuck it. Niinku okei. Okay. No mitä kävi? I noticed he was missing. But within 2 hours, police catch up with him hiding in a friend's house. 2 tuntia, niin se jäi kiinni se friendin luot. Se oli Pekal vissiin pelaa pleikkaa ja ei tota päässyt hirveen pitkälle siitä, mut eikä siin. Jos sä karkaat vankilasta, niin miksi ensimmäinen juttu minkä sä teet on se, että sä menet sun friendin luo? Mistäköhän ne tulee hakea sut? Eka himast, niinku soittaa sun vanhemmille, ne käy kaikki sun friendit läpi. Ja sit ne löytää sut. Silleen, okei. Okay. Dumbass. Next we head to Jefferson County Circuit Court in Louisville, Kentucky. Noni. You are on the record, Commonwealth versus Rayton Woodford. Allegation, which is quite serious. This is 29-year-old Rayton Woodford. Onko tää level aurinkolasit päässä? Näytti siltä. Revocation hearing. Mutta tää äijä näyttää just siltä, että tää yrittää päästä karkuun. Charges. I'll send you to serve 5 years. Good luck to you. Wow. 5 vuotta. Ja tommonen. Good luck to you. Good luck to you, man. 5 vuotta linnaa, okei. Okay. Mitä tota Mr. Woodford sit tekee seuraavaksi, katota. Psych! Flash across the screen was Woodford. Maailman nopein äijä. Tää on nopeempi kuin liekkipipoil ja pirilaseen varustettu kaveri Piritorilla. Tää ei luule, että tää pääsee karkuun. En mä tiedä mitä tuo äijä luuli, mut siis silleen, että jos sä oot käsiraudoissa, sit sun ympärillä on poliisei. Jos sä oikeesti yrität päästä karkuun, niin sulla on jotain niinku täällä. Joo, niinku, wow. Woodford is stopped by deputies. He's brought back into the courtroom now and taken into custody. Paljonkohan toi äijä sai tosta lisää linnaa? Mä vaan mietin silleen, että miksi seurustella tommosen ihmisen kanssa? Tai ton aine oli varmaan silleen, että okei, 5 vuotta, että mä pärjätään, mä tuun tapaa sua koko, niinku, mä tuun tapaa sua joka päivä. Sit se oli noin tyhmä, että se yritti karata, sai varmaan 5 vuotta siihen lisää. Niinku, roski. Ihan suoraan. We're at the Lewis County Courthouse in Chehalis, Washington. In the courtroom of Judge... Noi kaverit täällä oikealla näyttää oikein tota... Mukavilta yhteiskuntakelpoisilta veikoilta. Joo, tosi rehellisen näköistä porukkaa, pakko myöntää. Mä luottaisin mun rahat RW. This is Tanner Jacobson, who's charged with reckless driving and... Tässä vois leikkiä semmoista leikkiä, tiiät sä, että... Koita arvata rikos, niinku naaman perusteella. Okei, tehdään seuraavalle äijälle. This is Cody Howard. Tää ei oo myynyt amfetamiiniin tai kokannut sitä. No kato, ei se nyt mistään karkin varastamisesta ole jäänyt kiinni. Tsekkaa tää jo. Musta tuntuu, että äijä on ryöstänyt jonkun. Low key. No joo, okei. Tyli joku mummon. Joo. Tai jotain. Jonkun mummon käsilauku. Okei, veikkaa tonne kommentteihin, minkä rikoksi tää äijä on tehnyt. First degree trafficking and stolen property. Third degree driving with a suspended license and 2 warrants for failing to appear. Ja tämä. Okei, joo. No mitäs nää kaksi tota... penaalin terävintä kynää keksii, kun ne lyö päät yhteen. Katsotaan.
Judge Buzzard springs into action. Lähtiks toi tuomari just juoksee noita äijien perään? Tuolla ei oo kyttiä, ei mitään, toi tuomari lähti noitten perään. Toi on tosi outoa, että tuolla on poliisa. Wow. Keep in mind the two escapees are in handcuffs and prison issue sandals. Noi. Ja siellä siellä vähän maistetaan sit miltä lattia maistuu. The witness points the judge in the right direction. As does this bright orange clue here. They've made it to the third floor stairwell. Mä oisin tehnyt semmosen movie, että mä oisin juossu ylös. Eiks niin? Niin, että mä oisin lähtenyt ylös. Sit poliisi ois ollut silleen, että no way, että äijä juoksi tonne, että sen on pakko juosta alas. Jep. Siis tää näyttää hidastetulta elokuvaa, kun noi menee yks rappunen kerrallaan tälleen. Mut kela, kun sä juokset jollain vankilasläbäreil, kumisirsläbäreil. Mm. Silleen, että tos vaiheessa potkit ne kengät pois sun jalast, ja sä juokset niin paljon kuin sun jaloista lähtee. Jep. Ja sun on vaikea pitää tasapainoa muutenkin, sä oot niinku raudoista, mm. että jos sä juokset niinku tää seinää päin, mm. että sä saa käsi eteen tai mitään kunnolla. Ground. Especially on the one who lost his sandal. Noi. The judge tackles the lagging defendant. Two deputies catch up moments later. Nää vanginvartijat, tai oliks noi kytät, niin kaverit oli varmaan jossain Donitsilta jotain. ei paljon kiire painanut, siellä tuomari joutuu juoksemaan vankien perässä, niin kuin mitä ihmettä. Kela toi huone, missä noi poliisit tuli. Kuvittelen, jos ne olisi ollut niin tyhmiä, että ne olisi jossain väärään huoneensa. The re-escape added to their charges. What were these two thinking? Glad you asked. We were sitting there on the benches together and he's like, I'm gonna run. I said, what am I doing? What did I just do? I gotta go with it now. Tulikohan toi musta silmä siitä, kun se maistoi sitä lattiaa tossa? Voi olla. Mutta on niin hauskaa, että toi yksi äijä on sillä, että joo, se vaan sanoi mulle, että mä lähden juokseen, niin sit mäkin lähdin. Silleen, miksi? Hyppäät sä kaivoon, jos sun frendi sanoo, että hyppää kaivoon? Mitä? Katsotaan, tuliko toi musta silmä siitä, kun se maistoi lattiaa? There's nothing, I can't stop right here. There's nothing I can do now. I'm screwed. Noi, taisi se tulla siitä. Aika kovaa kyllä. Joo, se hittas aika kovaa. Box. Decision, I don't even know why I did it. Like, I would be out of here if I wouldn't have ran. Toi just sanoi, että se olisi päässyt jo linnasta pois, jos se ei olisi lähtenyt karkuun. Tyhmästä päästä kärsii. Next stop is at the Fayette County Justice. Ei ainakaan sit parempilaatuisia kameroita olla löydetty tonne paikkaan. Tää on tää laatumilkku, kuvataan kaikki UFO-havainnot. Joo. Hei, mä näin UFO-havainnon. Eihän, lähetä se. Joo, tos. Tulee 3 pikseliä siihen ruutuun. 24-year-old Ronard Neal, seen here. Joo, joo. Joo, aa, toi äijä. Joo, joo. Mä tunnistan ton naaman miss vaan. Joo, mä tunnistan ton pikselöidy takaraivo ihan miss vaan. Toihan si pelissä Minecraft. Mikä se oli? Joo, Minecraftissa. Joo, joo. Here's before Judge Fletcher Sams. Neil's in court today to face Tää näyttää siltä, että se vaan hakkaa jengiä huviksa. Tää äijä on tuomittu siitä, että se on lähtenyt poliiseit karkuun. Niin veikkaa, mitä se tekee seuraavaksi. Oh no. Siis, mitkä on todennäköisyydet, mitä se tekee seuraavaksi? Okei, no katsotaan. But Neil has other ideas. Nähä bro. Tush. He tumbles into an adjoining courtroom packed with shocked onlookers. Se tunnetko sä väärään luokkaan aika koulupäivä. As he runs through and damages a door. Neil escapes down a stairwell toward the first floor exit. Damn. Täl äijällä on nopeet jalat. No poliisit ostaa vanhusten kodista. Joo. Saastaa sinne vähän nuorempaa, tiedätkö väkeä, niin jääs noin vangit kiinni. Sieltä se äijä juoksee. But with deputies and police officers in hot pursuit, Neil's returned to court later that day, where he pleads guilty to his previous charges. And for his escape attempt, which included damaging property and injuring officers, Neil's hit with additional charges and 5 more years in prison. Wow. Ja teille, jotka ette ymmärtänyt, niin toi kaveri sai tosta äskeisestä pakoyrityksestä 5 vuotta linnaa. Joo, jotenkin se onnistui niinku vahingoittaa poliiseja siinä prosessissa, tuhomaan ton oikeustalon niinku omaisuutta. Joo. Ei kai siinä. Ja kauas se nyt istuu? He's serving a 10-year sentence in Georgia's Lee State Prison. Jengi juoksee 2 minuuttia ja istuu 10 vuotta. Wow! Mitä? Okei, droppa like tälle videolle nyt ja tilaa meidän kanava, niin sä et ikin joudu vankilaan. Et ikin. Ja kommentoi, pääsis itse karkuun. It's after 9 p.m. 4 teens age 15 to 17 have been left unsupervised while on a work detail. These boys are staying here instead of jail while they await trial for crimes including armed robbery, auto theft and murder. Wow, eli 15-17-vuotiaita, autovarkaus, aseellinen ryöstö ja murha. Ja hei, jätetään nämä pojat vaan valvomatta
oikeustalon kellariin. Se on vähän sama juttu kuin kouluissa ollaan sillä, että kaikki oppilaat, jotka pelleilee eniten, niin ne pistetään samaan luokkaan. Ja sitten jotenkin luullaan, että se toimii. Mutta tässä tilanteessa kuvitelkaa se ilman opettajia plus, että niillä oppilailla olisi murhasyytä. Joo. Niin kuin... No murhaajia. Damn. They don't plan on sticking around for their trials. They've just come up a basement elevator and are wearing what appear to be yellow security vests. Okay. The teens bolt through the front entrance. No one's stopping them. And run off into the night. Eventually, all four involved in the escape were caught. But the four teens likely had help from the inside. Two employees are terminated and arrested for assisting the juveniles in their escape. Okei, semmonen avunanto. Joo, eli kaksi työntekijää sai syytteet vielä, mikä toi on, paon avunannosta. Avunannosta tohon pakoon. Et siinä oli vielä kaksi tyhmää rikollista lisäksi. Mulla ei ole mitään lisättävää tohon. Mä näin sun isät tänään. Mulla ei ole lisättävää. Mä näin sun isät tänään. Se oli kattu soittaja, se sanoi, anna mun poja. Oli niinku mielenkiintoista nähdä, että kuinka daijuu jengi on. Joo, ja siis, jos sä oot rikollinen, niin älä oo tyhmä sellainen. Ei, mut niinku ihan oikeesti. Sä oot tyhmä ylipäätään lähteä tekemään niinku rikoksia, joo. Mut jos sun on pakko lähteä ja sulla on muut vaihtoehtoja, niin älä oo tyhmä. Siinä on vinkki. Nikolt. Joo, meiltä kummaltakin. Tää mä veti mut tähän mukaan. Kiitti hei kaikille, jotka tsekkas video. Jos sä haluut lisää tyhmiä vankikarkureita, niin kirjoita se tonne kommentteihin. Et sä haluut lisää, näytä se tykkäämällä tästä videosta. Ding, ding, ding. Ja pistä subi kanavalle. Me valitaan 3 tilaajaa, jotka pääsee meidän tilaajan seinälle tai tilaajien telkkariin tällä hetkellä. Joten tilaa kanava ja kommentoi tilattu. Pau!